Kubrickin HTS 3300 DVD Home Theater System. Ja täältä meiltä löytyy vika, ei ole kuminauhaa tai vetohihnaa. Täältä meiltä löytyy, me vaihdamme sen tästä, tämä on joskus ostanut kirpputurilta. Rupeaa noin 3 vuotta, mutta kyllä näyttää tämän varausiksi. Sitten mä mietin, että O-renkaata pitäisi ostaa pussillinen kaikille kokoisia, niin päätän niitäkin selviää. Ei tee mitään, surisee vaan. Uutta ei mitään, saadaan me tästä kotitietteri hommaa kuntoon. Mutta ilma on kaukosäädintä niin vähän huono. On tossa shortsenappula, mutta saadaan jotain pyöriä. Ei saada passoefektejä. Ei löydy sitten ohjelmoitava kaukosääni tai joku muu vastaava toimii. Mutta ei mitään. Tämmösiä. Ja no, se rupes lukee hienosti biisiä siitä. Se ei ole vielä kiinni, luuvit on pöydällä. Tää aluksi ei edes pyörinytkään, mutta näihin kuvia tunnelmiin. Toimii. Mä painan ne väärää nappulaa tätä aina. No. Täällä nyt sitten on tää korjattu kautta toimiva osasto. Soittimet. Näitähän täällä on lattiaan asti, metrinen pino. Kyllä, toimii.